Eli Milla Lumio on ja sosiaalityöntekijä Turun sosiaalipäivystyksessä. Ensinnäkin kiitos, että saadaan tulla tähän päivään avaan tätä sosiaalipäivystyksen ja akuutin sosiaalityön näkökulmaa tähän teemaan. Mä ajattelin, että mä ihan lyhyesti kerron meidän yksiköstä, eli me ollaan semmoinen noin 20 hengen yksikkö, toimitaan tuossa Linnankadulla Turun sosiaalikeskuksessa, ollaan myös poliisiasemalla ankkurityöntekijät ja yksin yhteispäivystyksessä, eli tälle vähän jakauduttu. Virka-aikana hoidetaan turkulaisten asioita ja sitten virka-ajan ulkopuolella meille kuuluu sopimuskuntia, eli Varsinais-Suomi, Vakka-Suomeen lukuun ottamatta on sitten meidän päivystysaluetta. Meillä on 2-4 henkilöä vuorossa, riippuen vähän mikä vuoro kyseessä. Mutta sitten itse aiheeseen. Eli kaltoinkohtelu, mä ajattelin, että se on teemana, aiheena tosi monitahoinen. Väkivalta on hyvin erilaista väkivaltaa ja toisaalta myös hyvin niin kuin eri tasoista. Se on hyvin vaikea, herkkä aihe työntekijöille tai kenelle tahansa. Ja moni, jos mä ajattelen niin peruspalveluissa, niin moni joutuu tämmöiseen tilanteen eteen onneksi aika harvoin. Eli silloin ehkä ne, että miten toimin. Ja siinä saattaa semmoinen jonkinlainen pieni paniikkikin ehkä iskeä, että miten toimin, että toimin oikein. Sitten toisaalta eri toimijat katsoo aihetta vähän eri näkökulmasta. Ehkä niin kuin esimerkkinä, että onko siinä olennaista se, että selvitetään rikosta vai se, että tuetaan sitä lasta, perhettä. Ja mä nostan tässä mun puheenvuorossa muutamia semmoisia asioita esiin, mitä meillä nimenomaan siinä meidän akuuttityössä, sosiaalipäivystyksen työssä on noussut esiin. Ilmoittajatahoon liittyviä huomioita on jotenkin se, että moni kokee sen, että saanko kertoa perheelle hankalana, kun muuten niin kuin lähtökohta tietenkin aina on se, että asioista keskustellaan yhdessä vanhempien huoltajien kanssa. Jos on semmoinen huoli, että ollaan lastensuojeluilmoitusta tekemässä, niin siitä on korrekti aina ensin keskustella vanhempien kanssa. Mutta sitten näissä lasten kaltoinkohtelutilanteissa se on jotenkin niin kuin eri se malli. Et siinä niin kuin ensisijasta on se, että pääsääntöisesti, että konsultoidaan poliisi ja pyydetään sitä poliisin kantaa siihen, että miten tässä lähdetään etenemään. Sitten jonkin verran sitä tulee meille ilmi, kun moni meitäkin konsultoi ja tekee tietenkin meille sitä lastensuojeluilmoitusta, niin on se, että miten se lapsen kertomus on otettu vastaan. Onko sitä lähdetty vähän johdattelemaan? Onko osattu kysyä riittävän avoimia kysymyksiä? Ja toisaalta, miten on kirjattu. Et mä ajattelin, että siinä jotenkin tosi tärkeä on se, että kirjaa niin kuin sanatarkasti, mitä lapsi on kertonut, mutta toisaalta myös se, että mitä lapselta on kysytty. Et se on sitten taas se jatkotyöskentely ja etenkin jatkoselvittämisen kannalta olennaista. Jonkin verran huomataan sitä, että ilmoittajataho on jonkin aikaa seuraillut päiviä tai viikkoja, halunnut seurailla sitä tilannetta. Että jollain tavalla ehkä hakenut varmistusta sille lapsen yksittäiselle kommentille ennen kuin asiasta ilmoittaa eteenpäin. Se varmaan joissain tapauksissa voi olla ihan ok tapa, mutta joissain tapauksissa sit on huomattu, että on ehkä vähän turhan kauankin pidetty se sit siellä niin kuin siellä ilmoittajatahon tiedossa. Toi on tämä tiedon saanti, mä ajattelin, että on ehkä muutenkin on semmoinen asia, mikä monesti peruspalveluissa koetaan ehkä haasteena se, että kun tehdään lastensuojeluilmoitus, niin mitä sen jälkeen tapahtuu ja tapahtuuko. Mutta jotenkin etenkin näissä kaltoinkohtelutilanteissa, että jotenkin tuntuu, että sitten jää niinku ehkä ei tiedä, miten se asia etenee ja eteneekö. Et se on semmoinen, mikä niinku tulee meillekin niinku ilmi, että se on semmoinen niinku haaste siellä. No sitten mä ajattelin, että sitten se seuraava vaihe tästä meidän työskentelystä. Nyt mä puhun niinku tietenkin meidän yksinkö sosiaalipäivystyksen työskentelystä, mutta yhtä lailla mä ajattelen, että nämä on asioita, että minkä tahansa eri kunnan virka-aikainen sosiaalipäivystys tai se alkuvaiheen työskentely. Et yhtä lailla ehkä samoja huomioita varmaan siellä. Meidän tehtävä on tietenkin vastaanottaa ja käsitellä se lastensuojeluilmoitus ja ensisijaisesti sitä lapsen turvallisuutta varmistaa ja turvata sitä lapsen tilannetta siinä.
Siinä me usein konsultoidaan poliisia, vaikka tietenkin nykylainsäädännön mukaan se ilmoittajataho on se, jonka on syytä konsultoida poliisia ja tehdä tutkintapyyntö, mutta jos meillä ei ole niin kuin selvää se, että mikä se poliisin kanta on, ettei välity siinä niin kuin vaikka lastensuojeluilmoituksessa, niin usein konsultoidaan poliisia. Mä ajattelin, että niin kuin ehkä tälle lyhyesti nämä on ne vaihtoehdot, mitä me sieltä saadaan. Tehkää tutkintapyyntö, mutta älkää vielä kertoko vanhemmille tutkinnallisista syistä. Tehkää tutkintapyyntö ja saa puhua asiasta vanhempien kanssa. Tai sitten, että ei tarvetta tutkintapyynnölle näillä tiedoilla, mitä siinä tulee niin kuin ilmi. Ja mä ajattelin, että tässä niin kuin ehkä se, että tämmöinen asia ei ole pelkästään niin kuin poliisijohtosta. Mä ajattelin, että se on semmoinen, mitä niin kuin meidänkin täytyy aina muistaa. Että se, että jo, oli se vastaus näistä mikä tahansa, niin joka tapaus tärkeää on se, että me varmistetaan se lapsen turvallisuus. Me ollaan se, joka sen arvioi. Sitten niissä tilanteissa, jos poliisi ei lähde tutkiin, sanoo, että ei tutkintapyyntöä nyt ainakaan näillä tiedoilla, niin ne on joskus semmoisia, että jotenkin sit ollaan niin kuin aika yksin sen asian kanssa, että se vastuu sit kokonaisuudessaan jää sit niin kuin sosiaalitoimelle tai päivystykselle siinä akuuttivaiheessa. Sitten mä ajattelin, että miten me lähdetään sitä usein selvittämään, niin on lapsen tapaaminen koulussa, päiväkodissa, jos hän on sen ikäinen lapsi, että häntä voi jututtaa. Siinä tärkeää, niin kuin ehkä siinä ilmoittajatahonkin kohdalla on nimenomaan se, että miten häntä jututetaan, avoimia kysymyksiä ei johdatella, kirjataan tarkasti, tämmöisiä asioita pyritään siinä huomioimaan. Meillä on hyviä kokemuksia siitä, kun on ollut välillä harvakseltaan, mutta välillä mahdollista se, että poliisi lähtee meidän kanssa niin kuin akuutisti lasta tapaamaan kouluun, eli lapsi tavallaan niin kuin suorittaa sen lapsen kuulemisen tai haastattelun esimerkiksi koulussa niin kuin akuutisti, ja me ollaan siinä niin kuin mukana, ja vaikka sen jälkeen lähdetään sitten vielä yhdessä perheeseen vanhempia tapaamaan. Tämä on harvoin mahdollista, mutta tämä olisi hieno juttu monessa tilanteessa. Sitten tietenkin tämä terveydenhuollon arvio, eli se, että jos on näkyviä vammoja tai jos siitä epäilystä pahoinpitelytilanteesta on, onko se nyt se 3 vuorokautta, alle 3 vuorokautta aikaa, niin sitten tietenkin aina terveydenhuollon arvio tai lääkäriarvio siitä. Ja mä ajattelin, että muutenkin se, että me joudutaan aika paljon pohjaa sitä meidän ratkaisua tämmöisissä tilanteissa, milloin siinä on terveydenhuolto mukana, niin siihen arvioon, minkä he antaa, että onko, että vamma ja vanhempien kertomus ei täsmää tai näin. Ja välillä ne lausunnot on semmoisia, että ne on jotenkin niin kuin, että he antaa sen lausunnon, mutta tietenkin se päätöksenteko siitä tilanteesta jää sitten loppujen lopuksi meille. Välillä on ollut tehty virhearviointia ja välillä varmaan sitten taas ei ole tehty semmoisia niin kuin päätöksiä, mitkä olisi ollut tarpeen tehdä, mutta mä ajattelin, että että aina se ratkaisu tehdään niillä olemassa olevilla tiedoilla ja sillä tavalla se ratkaisu on vaan niin kuin meillä akuuttityössä on tehtävä joku ratkaisu siinä, että sitä ei voi sillä tavalla siirtää niin kuin eri keisseissäkin. No tämä ehkä tämä, että mikäli ei ole semmoista akuuttia huolta tai ei semmoisten akuuttien lastensuojelutoimenpiteiden tarvetta, niin monesti jää semmoinen huoli esimerkkinä, että lähdetään viikonloppuna perheeseen kotikäynnille tämmöistä pahoinpitelyepäilyä selvittämään ja sieltä ei niinku semmoista huolta herää, että siinä me akuutisti välttämättä toimittaisi, mutta se, niinku se huoli siitä, että mitä sitten tapahtuu, kun me ollaan tämä asia otettu puheeksi ja vanhemmat kuulee, että lapsi on tämmöistä kertonut, että se on jotenkin semmoinen inhottava tunne, mikä välillä semmoisista jää, mutta silti ei tietenkään ole perusteita toimia, että ollaan siihen ratkaisuun päädytty. Jos sitten taas on semmoinen huoli, niin tehdään sitten akuutteja toimenpiteitä, jotain tiivistä palvelua kotiin, kiireellinen sijoitus tai niin edespäin. Ja mä ajattelin, että vanhempien tukeminen on semmoinen, mikä tietenkin meidän yksikössä on silleen mietityttänyt, että me semmoisena toimijana, joka vaikka sijoittaa lapsen kiireellisesti, niin ei ehkä ole se potentiaalinen toimija tukemaan vanhempia, mutta että mistä se tuki vanhemmille löytyy. Että mä ajattelin, että meidän kaltoinkohteluepäily on aina kriisi perheessä, tai lähes aina jonkinlainen kriisi siinä perheessä. Esimerkiksi jos epäillään toista vanhempaa lapsen seksuaalista hyväksikäytöstä, että vaikka se
ei pitäisi paikkaansa, niin kyllähän se aiheuttaa aikamoista kriisiä parisuhteelle, perheelle. Että mistä se tuki siihen tilanteeseen vanhemmille. Täällä on nyt vielä muutama tämmöinen huomio vielä siitä, että mikä koetaan haasteena, niin on ehkä se, että lapsi kertoo ehkä jo aika graavistakin väkivallasta, ja sitten hän seuraavana päivänä muutaman päivän päästä puoltaa sen kertomuksensa. Et esimerkiksi tämmöisten tietyistä kulttuurista tulevien maahanmuuttajien kohdalla ehkä se vahva yhteisöllisyys ja se vahva pelko siitä, että sitten jääkin ehkä täysin sen perheen yhteisön ulkopuolelle, kun on nostanut tämmöistä asiaa esiin. Et se on haaste, miten sitä lähtee sitten niin kun työstämään tai miten siihen asiaan sitten enää pystyy puuttumaan. Ja sitten ehkä mä ajattelen, että se, että niin kuin varmaan meidänkin maakunnassa tai ylipäänsä niin kuin Suomessa, että toimintakäytännöt tämmöisiin kaltoinkohtelutilanteisiin vaihtelee aika paljon. Ja mä ajattelen, että Anniina tässä edellisessä puheenvuorossa toikin mun mielestä niin kuin tosi tai hyvin esiin niitä, mitä tällä hetkellä, mitä ollaan kehittämässä tai mikä se tarve on. Että mä ajattelen, että koulutusta, mutta sitten myös semmoisia jotenkin niin kuin ehkä semmoisia jonkinlaisia tsekkauslistoja tai tämmöisiä, että olisi niin kuin selvät sävelet ihan peruspalveluihinkin, että miten toimin, kun tämmöinen tulee eteen. Et jotenkin mä ajattelen, että tämä alkuvaihe on sillä tavalla tosi tärkeä vaihe, koska siinä on monta juttua, missä voidaan mennä aika paljonkin pieleen, ja sitten se vaikuttaa siihen niin kuin vaikuttaa ehkä siihen poliisin tutkintaan, mutta myös vaikuttaa sen lapsen perheen niin kuin tuen saatiin ja sen tilanteen selvittämiseen. Et silleen mä ajattelin, että alkuvaihe on mun mielestä niin kuin semmoinen tosi tärkeä vaihe, että siinä osattaisi toimia niin kuin oikein. Kiitos. Kiitos Milla. Ajattelin, että voidaan ottaa itse asiassa, piti jos sanoa jotain yleisökysymyksiä tuossa kaikkien esityksen jälkeen, voidaan tässäkin vaiheessa ottaa, kun kerran siellä on. Niin. Ei se mene, katsotaan menee striimaukseen, niin tämä ei kuulu sitten tuonne. Pieni hetki. Joo, kysyisin tuosta viimeisestä kalvosta. Siinä on varmaan tullut sanavalintavirhe. Siinä oli, että lapsi puoltaa kertomuksensa. Oliko siinä tarkoitus olla, että lapsi pyörtää, eli kieltää sen, että ei puolla? Okei, juu, kiitos. Hyvä, kiitos. Siellä etupenkissä mun kysymys. Joo, kiitos Milla. Jukka Mäkelä THL:stä. Vähän aikaisempiin dioihin liittyen, niin kun toit esiin sen hyvin kauniilla tavalla, että miten sen sosiaalipäivystyksen tai sosiaalityön perspektiivi on lapsen suojelemisessa. Ja sitten säkin laitoit siihen, että mikäli poliisi ei lähde tutkimaan, vastuu on sosiaalityöllä tai sosiaalitoimella nyt. Jos katsotaan vähän tarkemmin sitä, niin kyllähän se just kirjoitit, että joka tapauksessa vastuu on sosiaalitoimella, vaikka poliisi lähteekin tutkimaan. Ja tämä on ollut sellainen, jonka olen huomannut monessa paikassa olevan jotenkin hukassa, että nämä kaksi prosessia ovat rinnakkaiset ja niin kuin lapsen edun ja perheen edun kannalta ne täytyy niin kuin saada yhteen. Eli että ei voi olla niin, että jos poliisi tutkii, niin sitten poliisi ikään kuin kantaa vastuun, koska poliisi ei voi kantaa vastuuta lapsen turvallisuudesta ja perheen tukemisesta. Et ihan vaan toi viimeinen lause, niin siihenkin ehkä pieni tarkennus. Joo, kiitos. Oikein hyvä huomio. Siis joo, kyllä juuri näin, että se, että mitä mä sanoin, että ehkä näissäkin välillä ajatellaan, että on hyvin poliisijohtosta, mikä ei ole. Poliisilla on oma prosessi, meillä on oma prosessi ja joka tapauksessa lapsen turvallisuuden varmistaminen on ensisijaista ja se on se meidän tehtävä. Joo, vastuu jää ainoastaan sosiaalitoimelle, jos lisättäisiin näin. Joo, kiitos. Hyvä. Haluaisiko yleisöstä tässä vielä joku muu kommentoida? Jos ei, niin siirrytään.